Tällä videolla tutustumme trigonometriaan. Trigonometria liittyy suorakulmaiseen kolmioon. Sini, kosini ja tangentti ovat trigonometrisiä funktioita. Niiden avulla voidaan laskea suorakulmaisen kolmion sivunpituus tai kulman suuruus. Ensin me kertaamme suorakulmaisen kolmion sivujen nimet. Nämä ovat kateetit. Kateetit ovat suorakulman vieressä. Tämä on hypotenuusa. Hypotenuusa on suorakulmaa vastapäätä. Tämän kulman nimi on alfa. Tämän kulman nimi on beta. Kateettien nimet ovat A ja B. Ja hypotenuusan nimi on C. Ajattele, että seisot tässä ja katsot kolmiota. Kateetti A on vastapäätä kulmaa alfa. Me sanomme, että se on kulman alfa vastainen kateetti. Kateetti B on vieressä. Me sanomme, että se on kulman alfa viereinen kateetti. Esimerkki 1. Ensimmäinen kysymys. Mikä on kulman alfa vastaisen kateetin pituus? Nyt kysymyksessä on kulma alfa. Ajattele, että seisot tässä. Vastainen kateetti tarkoitti vastapäätä. Sininen kateetti on vastapäätä. Sen pituus on 2. Mikä on kulman alfa viereisen kateetin pituus? Viereinen kateetti on vieressä. Oranssi kateetti on vieressä, sen pituus on 6. Mikä on hypotenuusan pituus? Hypotenuusa on pisin sivu, pitkä, pidempi, pisin. Se on aina suorakulmaa vastapäätä. Vihreä sivu on hypotenuusa ja sen pituus on 6,3. Tässä on toinen suorakulmainen kolmio. Nyt tämä suorakulmainen kolmio on eri asennossa. Ensimmäinen kysymys. Mikä on kulman beta vastaisen kateetin pituus? Nyt on kysymyksessä kulma beta, joten ajattele, että seisot tässä. Vastainen kateetti tarkoitti vastapäätä. Oranssi kateetti on nyt vastapäätä. Sen pituus on 4,2. Mikä on kulman beta viereisen kateetin pituus? Viereinen kateetti tarkoitti vieressä. Nyt se on sininen kateetti. Sinisen kateetin pituus on 2,8. Mikä on hypotenuusan pituus? Hypotenuusa on suoraa kulmaa vastapäätä. Eli vihreä sivu on hypotenuusa. Sen pituus on 5,1. Seuraavaksi esittelen sinulle kolme trigonometristä funktiota, sinin, kosinin ja tangentin. Ensimmäinen on sini. Sinin lyhenne on sin. Sin kirjoitetaan pienillä kirjaimilla ja sulkujen sisään tulee kulma. Nyt kirjoitin siihen alfa. Alfa tarkoittaa, että minä ajattelen, että seison tässä kohdassa. Sini alfa on vastaisen kateetin suhde hypotenuusaan, eli vastaisen kateetin pituus jaettuna hypotenuusan pituudella. Jos haluat kirjoittaa sen lyhyesti, voit katsoa kuvasta kirjaimet ja kirjoittaa vain ne. Eli vastainen kateetti on kirjain A ja hypotenuusa on kirjain C, eli sini alfa on yhtä kuin A jaettuna C. Seuraavan kosini. Kosinin lyhenne on kos. Taas sulkujen sisään tulee kulma. Nyt siinä on alfa. Eli se tarkoittaa sitä, että ajattelet, että seisot täällä kulmassa alfa. Kosini alfa on viereisen kateetin suhde hypotenuusaan. Viereisen kateetin pituus jaettuna hypotenuusan pituudella.
Taas voit kirjoittaa sen lyhyesti. Nyt viereinen kateetti on B ja hypotenuusa on C. Kolmas on tangentti, sitten lyhenne on tan. Tangentti alfa on vastaisen kateetin suhde viereiseen kateettiin, eli vastaisen kateetin pituus jaettuna viereisen kateetin pituudella. Ja kirjaimilla kirjoitettuna se on A jaettuna B. Harjoitellaan. Esimerkki 2. Laske tangentti alfa. Tangentti alfa oli vastainen kateetti jaettuna viereisellä kateetilla. Nyt tässä esimerkissä oli kulma alfa, eli kuvittele taas, että olet täällä. Ja nyt se alfa on 45 astetta. Kirjoitetaan se tänne yhtälöön alfan paikalle. Vasta me nähdään, että vastainen kateetti on 3 ja viereinen kateetti on 3. Ja nyt meillä on laskutoimitus 3 jaettuna 3. Se on 1. Eli tangentti 45 astetta on yhtä suuri kuin 1. Sitten lasketaan kosini alfa. Kosini alfa oli viereinen kateetti jaettuna hypotenuusalla. Nyt taas oli kyseessä kulma alfa. Ajattele taas, että seisot tässä ja katsot kolmiota. Sitten sijoitetaan arvot yhtälöön. Eli nyt alfa oli 60 astetta. Viereinen kateetti on 2. Hypotenuusa on 4. 2 jaettuna 4 on 0,5. Eli kosini 60 astetta on 0,5. Seuraavaksi me harjoittelemme käyttämään laskinta. Edellisessä tehtävässä me laskimme, että tangentti 45 astetta on 1 ja kosini 60 astetta on 0,5. Nyt tarkistetaan laskimen avulla. Tässä minun laskimessa mä kirjoitan ensin tänne 45 ja sitten painan tan. Vastaus on 1. Toisenlaisessa laskimessa sinun täytyy ensin painaa tan ja sitten 45. Kokeile, miten sinun laskin toimii. Seuraavaksi lasken, kuinka paljon on kosini 60 astetta. Taas kirjoitan ensin 60 ja sitten painan kos. Vastaus on 0,5. Sitten me laskemme, kuinka paljon on sini 60 astetta. Taas ensin 60 ja sitten sin. Ja nyt se on 0,866025... Sinin, kosin ja tangentin arvot ovat usein päättymättömiä desimaalilukuja. Eli päättymätön tarkoitti, että luku ei lopu. Seuraavaksi me kokeilemme, miten me saamme laskimesta vastaukseksi kulman. Ja se tarkoittaa, että laskimessa pitää käyttää käänteisfunktiota. Käänteisfunktion tunnistat siitä, että siinä on se esimerkiksi sin ja pienellä kirjoitettu miinus 1. Tässä laskimessa minun täytyy painaa tätä second-näppäintä. Nyt näen täällä käänteisfunktiot. Toisessa laskimessa sinun täytyy painaa esimerkiksi shift tai inv-näppäintä. Etsi omasta laskimesta, miten saat käänteisfunktiot. Nyt kirjoitan tänne ensin 1 ja painan tätä tangentin käänteisfunktiota. Vastaus on 45 astetta. Seuraavaksi painan tänne 0,5 ja kosinin käänteisfunktiota. Ja nyt saan vastaukseksi 60 astetta.
Viimeisenä mä kirjoitan tänne 0,5 ja sitten painan sinin käänteisfunktiota ja saan vastaukseksi 30 astetta. Harjoittele samalla tavalla oman laskimen kanssa.